Pinnan alla podcastin vieraaksi on saapunut mies, joka on tunnettu kohuotsikoista ja Skandinavian Hanks-tanssiryhmästä, mutta nykyisin hänet sitten taas tunnetaan suosittuna radiojuontajana. Mutta mitä kaikkea tähän matkan varrelle on mahtunut, nyt sukelletaan pinnan alle Esko Eerikäisen kanssa. Tervetuloa. Kiitos. Mä otan ihan vähän happea, niin kun mä menen tuonne pinnan alle. on nimittäin pitkä matka sinne pinnan alle. Kiitos, kun kutsuit. Minä itse asiassa hyvin pitkälle okay. Alkuun, ja siihen kun sä oot ollut lapsi. Ja. Sun juuret on Kolumbiassa. Joo, kyllä. Mun äiti on kolumbialainen ja itsekin olen syntynyt Kolumbiassa, joo. Ja sä oot asunut siellä sun ensimmäiset? Mä asun siellä mun ensimmäiset 10,5 vuotta. Oikeastaan niin kuin siis koko mun lapsuuden. Millaista se elämä siellä Kolumbiassa oli? Tai muistatko sä lapsuudesta asioita? No, kyllä mä muistan paljonkin asioita. Kyllä mulla on nyt itselläni tällä hetkellä 9-vuotias tyttö. Ja mä vähän peilaan, että mitä hän esimerkiksi muistaa, kun me tehdään jotain tiettyjä asioita. Mut kyllä mä muistan. Mulla on tosi siis hyviä lämpimiä muistoja. Mulla on me oli onnellinen lapsuus. Mulla on nuorempi sisko. Aika suojattua elämää me elettiin siellä. Et Kolumbiassa siihen aikaan, varsinkin 80-luvun loppupuolella, niin oli jo aika valloillaan toi huumesota ja se myöskin näkyi sit ihan niin kuin katukuvassa. Mutta onnellinen lapsuus. Isovanhempien luona vierailtiin usein ja omat polkupyörät oli ja käytin yksityiskoulua ja suomalaisuus näkyi isän duunien merkeissä, että hänellä oli meidän asunnossa oma työhuone, jossa aina puhelimitse oli yhteydessä Suomeen ja sieltä kuului aina välillä suomenkielisiä sanoja ja perkeleitä. Mulla oli hyvä, onnellinen lapsuus, erilainen lapsuus. No sitten 10-vuotiaana muutit. Joo, mä olin just täyttämässä 11 vuotta. Mä muutin silloin kesäkuun tai toukokuun, muistan toukokuun loppupuolella muutettiin, tai mä muutin. Se oli aika kaoottinen tilanne, se oli 84 vuosia ja se oli just siihen aikaan. Oli siihen aikaan ehkä se pahin tämmönen niin kuin huumesota, missä puolisotilalliset joukkoet taisteli ihan kaupungeissa ja pääkaupungissa oli tosi paljon kaikennäköisiä kidnappauksia ja autopommeja räjähteli ja sit mun isä siihen aikaan oli sitä mieltä, että ehkä tää ei ole maailman turvallisin paikka olla ja elää. Ja sitten hän sitten päätti isän oikeudella, että perhe muuttaa Suomeen niin, että mä muutan ekana ja sitten he tulee perässä äidin ja siskon kanssa. Sitten yksikössä mä huomasin, että mä olin lentokoneessa matkalla Suomeen mun isän siskon luokse. Sitten se matka sitten Suomeen lähti. Sitten oikeastaan niin sen jälkeen mulla katkesi aika paljon mun kolumbialaiset siteet. Mä toki käynyt siellä nyt oikeastaan sen muuton jälkeen, niin mä oon käynyt varmaan 6-7 kertaa, mutta oikeastaan se, niin se Kolumbia-aika loppui aika alle siihen. Silloin kun te olette muuttanut Suomeen, niin sun isä on menehtynyt. Joo. Joo, mun isä menehtyi niin kuin siitä mun muutosta niin 1,5 vuotta, vähän vajaa 2 vuotta. Heillä oli tarkoituksena tulla äidin kanssa ja siskon kanssa Suomeen perässä. Ja se oli sitten paljon järjesteltäviä asioita, että kaikki asunnon myymiset ja isä oli oma yritys siellä ja sen, miten se myydään ja realisoidaan asioita ja sitten vähän kaikki niitä asioita. Ja sitten ilmeisesti, näin mä oon ymmärtänyt, että stressiä. Ja sitten huoli ja muutenkin, että se oli, mä en ole ihan hirveän paljon kysellyt mun äidiltä asioita, mutta että ilmeisesti se oli aika sitten niin kuin todella hektiset oltavat ja sydänkohtaus, sydäninfarkti oli niin kuin se kuolema johtunut syy, mutta isä kuoli äidin vieressä sängyssä nukkuen, niin oli varma lähtö mitä halusikin. Ja sitten siihen aikaan mä olin täyttämässä just 12 vuotta, niin jotenkin se ei niin kuin sillä lailla tullut yllätyksenä. Totta kai se sinänsä tuli yllätyksenä, että hän kuoli, mutta se jotenkin mä ehkä osasin vähän aavistella, että ei tässä
ei tässä ehkä välttämättä enää nähdäkään. Enkä mä nähnyt isä silloin, kun mä hyppäsin koneeseen, niin sen jälkeen nähnyt. Jotenkin sitten se meidän viimeinen keskustelu, mä muistan hämärästi asioita siitä, mutta mutta jotenkin niin mä muistan sen fiiliksen, että oli ehkä niin kuin lopullinen hyvästely tässä, mitä nyt käydään. Ja sitten siihen aikaan ei hirveän paljon käytetty, kun ei ollut kännyköitä eikä muuta, niin sanotaan, että kerran kaksi vuodessa soitettiin jotain ohi menneen minuutin kahden puheluita, niin jotenkin sitten se naavisti jo silloin, että ei me ehkä välttämättä enää nähdä. Koet sä, että onko oman isän menettäminen nuorena vaikuttanut suhun jollain tavalla? On se varmasti vaikuttanut aika paljonkin. Kyllä siis mä olin silloin teini-ikäisenä hyvin semmoinen voimakas tahtoinen, ja sitten kun ei ollut sellaista selkeää isähahmoa, niin jotenkin sitten vaan mä otin sen paikan itse ja jotenkin rupesin miettimään ehkä vahvemmin sitä, että mä pärjän omillani, ja jotenkin mulla on aina ollut semmoinen vahva semmoinen, että mä pärjän omillani. Ja nyt kun on oma lapsi, niin kyllä mä niinku on hyvin läsnä ja haluan antaa paljon neuvoa ja haluan olla niinku paikallaan, ja ettei tule sellaista epävarmuutta. Et mä muistan silloin nuorempana, mulla oli siis semmoinen epävarmuus olemassa, että kun yhtäkkiä aika nuorena vanhemmat jää taakse, niin ei voi sanoa, että orvoksi, mutta että puolittain orvoksi, niin kyllä se jätti niin kuin varmasti jälkiä. En ole koskaan käynyt millään psykologilla enkä millään puhumassa, mutta kyllä mä niin kuin itse heijastelen mun omia asioita ja muuta, niin kyllä se vaikuttaa. Mutta siis lämpimiä muistoja mulla on mun isästä, ja kyllä mä niin kuin tavallaan ymmärrän sen, että minkälaisen niin kuin tehtävän edessä hän on ollut. Että kun se tilanne on, tai jotain se kuvastaa, että jos on niin kuin vaihtoehtona lähettää perhe pois, kun pitää perheen luonaan, niin kyllä se on niin kuin kuvastaa, että miten vakavasta tilanteesta on kyse. Että kyllä mä en ole koskaan kyseenalaistanut sitä ratkaisua. Mä oon vaan hyväksynyt sen, että näin on pitänyt tehdä, ja on ehkä joskus miettinyt, että olisinko itse tehnyt samoin, jos mä joutuisin tässä elämäntilanteessa 10-vuotiaan tyttären lähettää toiselle puolelle maapallo turvallisuussyistä, niin en tiedä, toivottavasti ei ikinä tarvitse sellaista ajatusta miettiä, mutta ei ole varmaan ollut mitenkään helppoa heillä. No, millainen side sulla sitten on sun äitiin ja sun sisareen? No siis hyvä side. Mun äitihän muutti sitten Suomeen pari vuotta. Sitten mun isä kuoli, ja sitten siitä vuosi niin mun äiti muutti siskon kanssa, koska hän on luvannut kumminkin isälle, että sisko ja hän tulee perässä Suomeen. Mulla on niin kuin hyvät välit. Meillä oli sitten, kun mun äiti tuli Suomeen, niin mä olin jo suomalaistunut, osasin kieltä ja oli jo kavereita. Ja mä olin semmoisessa niin kuin esiteini-iässä, jossa mä en hyväksynyt mitään auktoriteetteja. Ja varmaan ollut tosi rankka mun äidille tulla vieraaseen maahan osaamatta kieltää. Kulttuuri varmaan, niin kuin isä on kertonut paljon, mutta sitten kun se joudut sen kokemaan kaiken livenä, niin on se varmaan ihan erilaista. Niin. En mä ehkä maailman helpon lapsi ole ollut, mutta kyllä mä sitten niin kuin aina osannut erottaa oikean ja väärän. Että mä en ollut kumminkaan silleen niin kuin mikään tyhjä pää. Et mä tiesin, että jos tämmöisiä asioita tehdään, niin tästä joutuu ongelmiin. Ja mä en ikinä sitten lähtenyt niihin tilanteisiin, vaikka oli kaveripiirissä, jotka sitten lähti tekemään niitä asioita. Että sen verran mulla niin kuin järki pelasi, mutta auktoriteettien kanssa oli ongelmia, että mä olin ikään kuin herra talossa, ja joskus mä sitten käyttäydyn myöskin sen mukaisesti. Että sanotaan näin, että ei mulla ollut niin kuin semmoisia kotintuloaikoja, tai jos mulla koulussa meni jotenkin huonosti, niin ei mun äiti siitä koskaan saanut selville. Että aika semmoinen niin kuin itsenäisesti kasvanut. Mutta äidin lämpö ja rakkaus oli koko ajan lähellä ja läsnä, että eihän niin kuin, se ei koskaan ole loppunut. Niin, ja toisaalta hän on ollut myöskin siinä tilanteessa, että hän ei ole pystynyt lähtemään silloin aikaisemmin todennäköisesti sun kanssa. Ollaan me hänen kanssa tätä asiaa käyty läpi, ja mä ymmärrän ihan hyvin, että hän on jäänyt mun siskon kanssa, joka on ollut, hän on mua 4 vuotta nuorempi, niin se on ihan ymmärrettävää. Ja kyllä mä niin kuin ajoittain huomaan, että hän potee tietynlaista syyllisyyttä siitä, että ikään kuin muut on erotettu perheestä.
vaikkakin tarkoittain hyvää, mutta kyllähän tuommoiset asiat varmaan niin kuin jättää jälkiä meille kaikille oikeastaan siinä. Mut kaikesta on selvitty ja jotenkin siis kaikella on tarkoituksensa, että ilman sitä niin mä en olisi nyt niin kuin tässä. Et mä oon aika usein, tai ei nyt usein, mutta joskus on miettinyt sitä, että vitsi, että mitä jos mä olisinkin jäänyt Kolumbiaan ja asuisin siellä, että millaisessa tilanteessa mä olisin tällä hetkellä ja mitä mä tekisin siellä ja muuta, mutta nämä on tällaisia jossitteluasioita, että nyt mä oon täällä ja... Tai olisiko missään? Niin, tai olisiko missään, että se on kans toinen, että siellä oli kumminkin, että meillä on sukulaisia, jotka kuoli. Kun sä et koskaan tiennyt, että sä lähdit ulos kaupunkiin, niin siellä saattoi jossain räjähtää autopommi ja ihmisiä kuoli tai kidnappattiin ja tapettiin, kun ei maksettu lunnaa tätä ja muuta. Niin, ne on semmoisia asioita, mitä täällä Suomessa nyt kun katsoo jälkeenpäin, niin ne vähän tuntuu semmoiselta niin kuin narkostyyppiseltä elokuvajutulta, mutta siellä asuneena, niin se on ollut ihan semmoista arkea, mikä edelleenkin heijastuu niihin ihmisiin, jotka siellä asuu. Sitten kun sä oot ollut täällä Suomessa ja sä oot käynyt koulua ja elänyt tätä elämää, niin jossain vaiheessa, noin 15 vuotta sitten, tuli tämmöinen tanssiryhmä kuin Scandinavian Hunks. Kyllä. Osaksi sun elämää. Miten sä päädyit tähän ryhmään? No siis mä tunsin Ahosen Petri, joka sitä hommaa silloin aikana, tai pyörittää edelleenkin, niin mä tunsin hänet. Hän teki aika paljon tämmöisiä produktioita muun muassa Iiro Seppäselle ja muillekin tämmöisille artisteille. Hän oli enemmän kuin tämmöinen tanssija, showmies. Ja Petri mä tunsin ja sitten jossain vaiheessa hän silloin kyseli mua, silloin kun se oli Chip and Dale Finland nimellä tämä ryhmä. Mä asun siihen aikaan Joensuussa ja mä kävin muistaakseni muutamia treenejä, mutta sitten mä ajattelin, että tämä ei ole se mun juttu. Se oli siihen aikaan jotenkin niin, se visio mikä niillä oli jotenkin semmoinen, mä ajattelin, että tämä ei ole niin kuin mitään varten otettava juttu, että ei tässä ole mitään järkeä. Sitten meni pari vuotta ja sitten se Chip and Dale's aika ikään kuin haudattiin veke ja sitten tuli tämä niin kuin varsinainen Scandinavian Hunks. Ja sitten Petri me nähtiin uudestaan Peten kanssa, eli Maunon kanssa. Sitten Mauno kysyi, että kiinnostaako lähteä. Ja sitten mä kävin katsoa yhden tai kaksi keikkaa. Ja sitten mä ikään kuin ajauduin siihen tilanteeseen. Sitten mä huomasin, että mä olin treeneissä ja treenasin koreografioita. Ja se olikin hauskaa ja se oli hyvää porukkaa. Se oli siihen aikaan jo Jukki ja Samuli ja Sarjolan Sami oli just tullut kanssa ryhmään. Ja jotenkin sitten meillä kaikilla niin kuin klikkasi heti tosi hyvin ja siitä se lähti. Sitten vaan huomasin, että vitsi, tässä sitä ollaan ja pyöritään. Kuinka monta vuotta sä teit sitä? Kuitenkin aika monta. 11 vuotta, vähän vajaa 12 vuotta. Onko mitään tämmöistä reunion tyyppistä yhteenpaluuta? No siis 20 vuotta tulee Hankselle täyteen nyt itse asiassa ensi vuonna niin, ei sitä koskaan tiedä, että jotenkin niin kuin, se on, siis me ollaan, vaikka mä lopetin 3, 4, 5 vuotta sitten suurin piirtein, niin me ollaan kumminkin tekemisissä edelleenkin jätkien kanssa ja ryhmä pyörii edelleenkin ja he omalla painollaan ja siellä on vaihtunut oikeastaan 95% kaikista tyypit ja mutta me ollaan edelleenkin tekemisissä tyyppien kanssa, että Janin kanssa me oltiin just vähän aikaa sitten reissussa ja Maunon kanssa ei nyt viikoittain, mutta aika usein soitetaan ja ei koskaan tiedä, 20 vuotta tulee täyteen ja se on kumminkin niin kuin suomalaisessa viihdemittakaavassa, niin se on aika iso saavutus. Et Backstreet Boys täytti vähän aika sitten myöskin pyöreitä vuosia ja me ollaan aina seurattu heidän tarinaa ja tavallaan me ollaan oltu tämmöinen niin kuin poikabändi, joka ei laula. Ja tehty tosi paljon yhteensä niin kuin keikkaa ja ympäri Suomea. Ja tavallaan sitä kautta mä oon tullut siihen pisteeseen, missä mä nyt oon. Et ilman Hankseja niin mä en välttämättä myöskään olisi päässyt ikinä tekemään radiota. Mm. Tai tajunnut edes hakevani radioon. Niin en mä tiedä. Ei, jotain me ollaan puhuttu, että 20-vuotiaan
kunniaksi mahdollisesti jotain keksitään. Mutta katsotaan, mitä ensi vuonna tulee. Kun puhutaan tämmöisestä kuitenkin seksikkäästä tanssiryhmästä ja vartalo on teille tärkeä. Instrumentti on ehkä väärä sana, mutta käytän sitä nyt kuitenkin. Se on teidän. Niin. Onko sulla ollut ikinä mitään semmoista tietynlaista pakkomielteistä suhtautumista omaan vartaloon tai muuhun, koska se on ollut niin tärkeässä roolissa sitten taas sun koko uralla? Oli joo jossain vaiheessa. Siis nyt jotenkin se treenaminen oli aina, varsinkin silloin kun me tehtiin keikkaa, niin sehän oli vaan niin kuin osa meidän rutiinia. Että me treenattiin ja me tiedettiin se, että pitää olla hyvässä kunnossa. Se ei ollut koskaan sellainen asia, mistä me oltaisiin, niin kuin, kun aika monella on ollut se ajatus, että ne on aina joka paikassa ilman paitaa. Se ei, niin kuin, se ei ole se itse juttu, vaan kyllä me tiedetään ja tiedettiin silloinkin, että se on se kroppa, mikä saa ihmiset tulemaan niille keikoille. Ja kyllä jossain vaiheessa meni sitten totta kai äärimmäisyyksiä, että sä halusit olla tosi hyvässä kunnossa. Ja sitten kun kumminkin siihen päälle liittää sit se kiertäminen ympäri Suomea ja valvominen ja bilettäminen ja muuta, niin oli se väillä aika haasteellista. Mutta onneksi nuorena sitä, kun ymmärtää sen sanon, että nuorena jaksaa, niin kyllä se nuorena sitten on erilaista. Että sitten sä palaudut eri lailla ja sä pystyt treenaamaan, että sulla ei enää semmoisia 2-3 päivän krapuloita niin kuin nykyään aikuisiällä on, vaan silloin nuorempaa, niin sä olit jo seuraavana päivänä menossa ja elämä oli ihanaa ja sit mentiin vaan. Mutta ei se koskaan mennyt semmoiseen niin kuin sairaaloisen puolelle. Me tiedettiin, että kropasta pitää hyvää huolta ja jokainen teki sen omalla tavallaan. Jotkut sitten treenasi kovemmin kuin toiset, jotkut söi paremmin kuin toiset, mutta aina me tiedettiin, että missä kunnossa pitää olla ja jokaisella oli kumminkin semmoinen niin kuin ylpeys itsestään ja siitä ryhmää kohtaan, että tiesi aina, että minkälaiset niin kuin jutut pitää olla kondiksessa. Että. Niin ja sitten kun se on kuitenkin osa, tärkeä osa sitä niin duunia, että jos ei ole sun minkälainen prioriteetti, niin ethän se silloin voi sitä niin myöskään kyllä tehdä. Just näin. No tietysti hanksit on kiertänyt paljon ja bailannut paljon ja kulunut varmaan kaikki Suomen esiintymispaikat, mitä on, niin salit kuin klubit. Niin miten railakasta se teidän kiertoelämä sit oikeasti oli? Vanhoina hyvinä aikoina. Oli se niinku siis pahimmillaan tai parhaimmillaan, niin se oli kyllä tosi hurjaa. Siis sillä hurjaa, että nyt jälkeenpäin kun miettii, niin sitä on vaan miettinyt, että miten sitä on jaksanut. Et me tehtiin keikkoja parhaimmillaan 200 vuodessa. Ja me lähdettiin tiistaina keskiviikkona, hypättiin autoon. Meillä oli semmoinen keikka-auto vani ja sillä lähdettiin ja tultiin sunnuntaina takaisin kotiin ja kyllä siinä sitten niinku, se oli hyvin järjestelmällistä ja niinku ammattimaista toimintaa, että me tiedettiin aina, että mihin paikkoihin me mennään ja mikä kalusto on ja me oli aina kuskit ja muuta, mutta kyllä sitten niinku, sit se aina, että meidän show kesti se 45 minuuttia ja ennen showta me ei niinku hölmölty eikä juhlittu, mutta aina keikan jälkeen me sitten jäätiin juhlimaan. Ja kyllä sitä sitten, kun parhaimmillaan 5-6 vuotta teki putkeen, niin ei nyt toki joka päivä biletetty, mutta aika usein. Ja sitten kun se oli nimenomaan vähän tämmöinen, niin kuin, että me pidettiin keskenämme hauskaa, että se ei tarkoittanut sitä, että me oltaisiin niin kuin haalittu huoneeseen jengi täyttämään. Se voi olla, että me oltiin niin kuin meidän porukalla ja katsottiin poikabändejä ja fiilisteltiin elämää, niin Oli se niin kuin, sanotaan näin, että kyllä mä oon niin kuin juhlimiseni juhlinut. Että ei mun niin kuin nyt nykyään, jos mulla on vapaata tai kun on kotona, niin ei mulla ihan ekana tule mieleen, että vitsi lähempää tästä baariin. Että kyllä mä oon niin kuin sen skenen nähnyt niin kuin aika hyvin. Kyllä se niin kuin, jossain vaiheessa tuli vaan se fiilis, että nyt ei vaan niin kuin jaksa tätä. Että se oli niin kuin juhlimista ja hauskanpitoa ja sitten jotenkin, ei oikeastaan niin kuin kukaan meistä onneksi niin kuin tullut mitenkään alkoholisteeksi tai niin kuin mitenkään niin kuin bileriippuvaiseksi, mutta kyllä siellä paljon juhlittiin kyllä. Et väillä se niin kuin sit tietenkin kostautuu sillä, että sit kroppa hajosi, kun ei palautunut tai sitten kun sä valvoit niin paljon, niin sitten väsytti tosi paljon, että sitten sä olit alkuviikot aivan zombina nukuittaa. Odotit taas, että tuli se keskiviikko, että sä pääsit taas lähteä keikalle. Sitten just kun sä olit palautunut viikosta, niin sitten sä taas lähit ja sitten taas mentiin. Ja
Sitten oltiin sen 4-5 päivää tien päällä ja sitten taas tultiin kotiin ja taas 2 päivää verhot kiinni nukkumaan ja sitten taas heräsit. Se oli tavallaan sellaista, niin kuin, että päivät ja yöt meni sekaisin ja sitten väillä sä olit enemmänkin yössä kuin päivässä. Ja. Mutta siihen aikaan sitten, kun ei ollut lapsia ja oli sinkkuna, niin se oli semmoinen elämäntyyli, mikä meistä tuntui niin kuin hyvältä ja sopivalta. Että ei nyt tälle jälkeenpäin kun miettii, niin ihan helvettiähän se on ollut. Et aika niin kuin hurjaa. No sitten tietysti yksi merkittävä asia sun elämässä. Tietysti mitä tulee siihen, mitä me muut ihmiset nähdään ja kuullaan ja luetaan, on totta kai ihmissuhteet. Mm. Ja se, että jos joku ei tiennyt silloin 2003, 2004, 2005 vuonnakaan vielä, että kukaan Esko Eerikäinen, niin sitten siinä 2006, 2007 vuonna se muuttui tosi paljon, kun sun ja Marttina Aitolehden suhde nousi julkisuuteen. Ja sitten yhtäkkiä tuntui, että te olitte tämän maan seuratuin pariskunta. Mm, kyllä. Muistatko sä, miten paljon asioita siltä ajalta, koska silloin myöskin tapahtui niin paljon kaikkea, että olitte ihan koko ajan jossain? Niin, no siis tässä just aika hurja aikaahan sekin oli, että siis hyvällä tavalla hurja aikaa, että jotenkin hanksien myötä me tavattiin Marttinan kanssa, aika paljon tehtiin semmoisia keikkoja, missä oli Marttina oli siihen aikaan tekemässä myöskin näitä erilaisia promojuttuja ja muuta, ja sitten me aika usein tavattiin just jossain jollain messuilla tai jossain tämmöisillä, ja sitten muutenkin niin kuin Helsingin yöelämässä tiedettiin toisemme ja jotenkin sit sitä kautta me ollaan niinku tunnettu, mutta sitten se kun me lähdettiin tekemään tai alettiin tapailla ja seurustella, niin kaikki tapahtui niinku ihan niinku todella nopeasti. Se oli jotenkin niinku semmoista impulsiivista ja meidän näköistä semmoista, että kaikki heti nyt nopeasti tänne ajatuksella ja aika usein on miettinyt, että jos tämä Esko, mikä tässä nyt istuu, olisi nyt tavannut Marttina, niin oltaisiko me koskaan edes menty treffeille, niin en mä tiedä. Jotain niin kuin vetovoimasta Marttinassa on ollut aina, että jotenkin semmoinen, se oli kumminkin semmoinen niin kuin paha tyttö, joka teki kanssa mitä halusi ja lysti ja kaunis ja jotenkin sitten. Se vaan ajautui se tilanne siihen ja kaikki meni kyllä helvetin nopeasti, ehkä vähän liiankin nopeasti. Et mehän alettiin tapailemaan ja sitten 3 kuukautta niin me mentiin maistraatissa naimisiin. Ja niin kuin ihan hullu. Mutta molemmat halusi sitä ja molemmat oli hyvin niin kuin intohimoisesti siinä suhteessa. Ja tosissaan sen asian suhteen, että ei me niin kuin koskaan pellelty eikä me koskaan tehty mitään sen takia, että joku muu olisi halunnut, tai että me ei tehty mitään kenenkään niin kuin lehden tai julkisuuden tai minkään takia, että me tehtiin, koska meistä tuntui siltä. Ja jotenkin sitten hänen kanssaan mä ajauduttiin sitten semmoisiin tilanteisiin, että Marttina oli siihen aikaan jo näkyvä ihmispersona julkisuudessa, ja hänellä oli se oma leimansa ja se oma juttunsa, mitä hän halusi vahvasti puskea eteenpäin, ja mulla oli se mun oma juttu, ja tavallaan sitten kun nämä kaksi tyyppiä kohtasivat, niin sitten me löydettiin semmoinen yhteinen agenda. Ja sitä kautta niin kuin ehkä se meidän ihmissuhde muuttui myöskin niin kuin semmoiseksi niin kuin bisneskumppanuudeksi. Sitten mä alettiin niin kuin miettiä yhteisiä työprokkiksi, ja sitä kautta me oltiin aika paljon niin kuin näkyvästi joka puolella. Ja jossain vaiheessa me tajuttiin, että mulla on niin kuin ehkä todella paljon, ja sitten siinä vaiheessa mulla tuli semmoinen pakokauhu, että vitsi, että ehkä tämä ei ole maailman paras juttu. Mutta jotenkin sitten se vaan vei mennessään. Sitten me huomattiin 1-2, että me oli TV-ohjelmaa ja sitten tuli toinen tuotantokausi TV-ohjelmasta ja Marttina oli levyttävä artisti. Ja plus se teidän hääjuhlaa. No. Meidän hääjuhlaa. Joo, se oli myöskin mukana ja sitten kaikki tapahtui niin kuin näin nopeasti. Ja koko ajan me kumminkin siellä kulissien takana haluttiin ikään kuin rauhoittaa tilannetta. Mutta sitten kun sä oot siellä veneessä ja sitten kun se vauhti on kova, niin sitten sä et oikein tiedä, että kun tiedät, että kun on kunnianhimo ja sitten haluaa tiettyjä asioita, niin nyt kaikki heti
ajatuksellisesti, että nyt jos me pannaan vähän stoppiin, niin meneekö kaikki ohi suun ja ottaako joku muu tavallaan. Et siihen tuli tosi paljon semmoisia ajatuksia molemmille varmastikin, mitkä ei sitten äänen sanottu, mutta mitkä fiilisteltiin. Ja sitten jotenkin me oltiin kumminkin silloin 10-15 vuotta sitten, 3-14 vuotta sitten paljon ehkä nuorempia ja sitten me oltiin aika paljon kokemattomempia ja aika sille naiveja tiettyjen asioiden suhteen, että me ei ehkä niin kuin oltu niin itsevarmoja ja aikuisia kuin mitä me nyt ollaan, niin jotenkin sitä vaan halusi niin kuin kaikkia nyt kokeilla ja tehdä. Ja plus, että julkisuushan on semmoinen, mikä helposti myöskin tietyllä tavalla, mä kutsun sitä julkisuushumalaksi, mikä aiheuttaa semmoisen hirveän nousun. Kyllä. Ja sä pääset yhtäkkiä paikkoihin, mihin moni muu ei pääse. Sä oot tekemässä asioita, mistä moni vaan haaveilee. Ja sit alkaa ehkä ei niinkään elää sitä omaa elämäänsä, vaan alkaa myöskin tietyllä tavalla elää sille julkisuudelle. Kyllä, no joo, no siinä aika paljon just kävi tätä, että sit yksi, kaksi huomasi, että se meidän avioliitto olikin sit niinku, ikään kuin niinku kaikkien nähtävillä ja saatavilla. Ja oli telkkariohjelmat ja kaikki ties, minkä näköiset sohvat meillä on ja minkä näköisiä asioita meillä on ja miten me tehdään. Ja sitten niin tuli semmoinen vauhtisokeus kaikkeen. Ja se myöskin sitten kostautui. Sitten mä niin huomasin, että molemmat niin ei nauttinut enää siitä tilanteessa, missä oltiin. Ja tuli se ahdistuneisuus ja tuli jotenkin niin se paine sieltä ulkopuolelta, että nyt tehkää tää ja tehkää tää. Ja sitten onneksi siinä vaiheessa Martina tuli raskaaksi. Et me oltiin jo pitkään puhuttu lapsen teosta ja lapsesta. Ja sitten koko aika mietitty, että sitten tulee, kun on tullakseen. Ja sit Martina ilmoitti, että hän on raskaana. Ja jotenkin sit se tilanne niin kuin rauhoitti kaiken. Että sitten pysähdyttiin hetkeksi miettimään, että okei, että onko tämä nyt varmasti se, mitä me halutaan. Ja me oltiin jo menty kirkossa naimisiin, mutta me oli sitä ennen ollut muutamia kriisejä, semmoisia vähän isompia kriisejä, missä oli niin kuin tosi lähellä, että erotaan oikeasti lopullisesti. Ja se parisuhde eläminen oli vähän niin kuin kiikun kaakun, että miten jatketaan. Ja sitten tuli raskaus ja sitten se onneksi rauhoitti sitä tilannetta tosi tosi paljon. Ja sitten tuli Victoria ja sitten meille tuli toinen tuotantokausi TV:stä ja jotenkin sitten se hektisyys vaan sitten taas jatkuu ja kaikki kuvattiin ja kaikki seurattiin ja sitten tuli riitoja ja sitten tuli se ero ja jotenkin sitten. Mutta se on jännä, että kun sä puhuit, että sitten kun Martina ilmoitti, että hän on raskaana, että sitten asiat rauhoittu, mutta sitten aloitte kuitenkin tekemään sitten taas tosi TV-ohjelmaa, niin. Jossa sitten taas teen koko elämä. Niin, no jotenkin kun sä olit siinä niin siinä putkessa ja siinä usvassa, niin jotenkin se oli vaan semmoinen niin kuin, se oli normaalia. Se oli vaan niin kuin normaalia, että joo, tehdään TV:tä ja mä haluan tästä tehty. Mä kumminkin kuvattiin sitä ohjelmaa eka tuotantokautta reilu puolitoista vuotta. Ja ne oli niitä ensimmäisiä reality-tv-sarjoja, mitä Suomeen tehtiin ikinä. Ja sitten sitä seurattiin tosi paljon. Avausjaksot oli niin kuin lähemmäksi 800 000 katsojaa. Ja tuotantoyhtiö oli innoissaan, kanava oli innoissaan ja tehkää. Ja jotenkin siinä huurus meni ja sitten Martin oli kumminkin omat tavoitteet ja kunnianhimot, että hän halusi päästä tekemään musiikkia ja laulamaan. Ja hän sai levytyssopimuksen Universalin kanssa, joka on yksi Suomen isompi levymerkkejä ja muuta. Niin sitten jotenkin, kun sä olit siinä, niin kuin, sä olit siinä ämpärissä, niin sä näet vaan niin kuin niitä reunoja, mutta sä et niin kuin nähnyt ulos sieltä. Sä olit vaan siellä ja siellä sä vaan pärskit ja räiskit ja ajattelet, että vitsi, joku nappaa sut sieltä tai sit sä hukut sinne. Ja sit meille tuli se ero ja sit jotenkin sen jälkeen se tilanne, niin kun mä päätin silloin, että nyt vitsi, että mun oman mielenterveyden kannalta niin nyt niin kun tilanne seis ja rauhoittui. Ja jotenkin sit kaikki, mä uskon kohtalon tosi vahvasti ja jotenkin se niin kun ero, niinkin surullinen kuin sillä hetkellä se oli, niin se oli hyvä, että se tuli, koska se niin kun, mä en tiedä, että miten me oltaisiin voitu kasvattaa tervejärkinen lapsi siinä niin kuin asetelmassa, missä me oltiin, että se olisi, että onneksi siinä kävi niin kuin kävi, että me erottiin ja sitten jotenkin niin kuin vaikka se ero oli silloin ruma ja se oli totta kai seurattu ja jokaisessa paikassa ja muuta, niin jotenkin sitten niin kuin sen jälkeen, kun me erottiin, niin
niin molemmat alkoi miettiä ehkä asioita niin kuin muultakin kantilta kuin siitä, että nyt ollaan julkisesti esillä. Mä muistan sen, kun te olette Marttinan kanssa eronnut, ja se oli todellakin hyvin julkista. Mm. Ja se oli kaikkialla esillä. Molemmat kommentoi asioita, ja asioita tapahtui. Mä mainitsin tästä julkisuushumalasta aikaisemmin, niin sitten kun käy läpi tämmöistä isoa myllerrystä, sä oot tottunut elämään siinä julkisuudessa, niin koit sä silloin jonkinlaista uutta, lainausmerkeissä tämmöistä julkisuudesta humaltumista, kun sit pystyy puhumaan asioista ja saa mahdollisesti esimerkiksi toimittajalta sympatiaa ja ehkä muilta ihmisiltä sympatiaa. No joo, oli varmaan sekin joo. Ja kyllä siis mä niinku, nimenomaan siis nyt nämä niinku jälkikäteen joo, ajan, koska no aika siis on kulunut. Mä silloin siis, mä koin silloin oloni hyvin loukatuksi ja mä olin petetty mies ja mua vitutti tosi paljon se tilanne ja se niinku epäreiluus elämää kohtaan. Ja just se, että kun miettii, että oli just niinku saatu lapsia ja jotenkin itse halusi kuvitelmissa miettiä, että meidän perheyhteisö on tämmöinen ihanteellinen, että vaikka mä tiesin, että mä en koskaan näe meitä perheenä, mä en ikinä nähnyt meitä semmoisena perheenä, joka on niin kuin kotona ja tekee normaalia duunia. Mutta silti mä halusin sellaista jotenkin niin kuin ajatuksessani ja mä mietin, että kyllä me jossain vaiheessa onnistuu, että kunhan tästä vaan seuraava prokki saadaan viety läpi ja sitten seuraava prokki saadaan viety läpi. Sitten kun tuli tämä ero ja sitten yhtäkkiä putosi pohja kaikelta, niin sitten mä olin silleen, että vittu saatana, että mulle ei tehdä näin tyyppisesti. Ja mikä se herkullisempaa on lehdille, kun et mies, joka on silleen, että vitsi, tässä mä oon, että mä voin kertoa, mitä tässä tapahtuu ajatuksellisesti. Ja se on yksi asia, mitä mua kaduttaa eniten koko asiassa. Että jotenkin se, onneksi tästä on niin paljon kulunut aikaa, että jälkeenpäin tälle voi muistella, mutta kyllä mä muistan silloin, kun mua niin kuin ällötti itteni ja se tapa, miten mä käsittelin asioita, että mä olisin voinut pitää niin kuin turpani kiinni ja surra ja sitten jatkaa elämistä. Mutta jotenkin sitten mä siihen aikaan mä katkeroidun ja olin pettynyt ja vihanen. Ja sitten mä olen kenttinyt, että kenellä mä oon niin kuin vihanen ja pettynyt. Sitten jotenkin sitten vaan itselle tuli vaan se aha-elämys, että vittu, eihän tämä nyt pelkästään Marttinan vikaa. Kyllä sä oot niin kuin tässä ihan yhtä paskaperse ollut. Ja sitten mä rupesin prosessoimaan omaa käytöstäni ja miksi joku asia on mennyt tälle ja muuta. Ja aika pitkä mulla meni. Mä olin tosi kauan yksin niin, että mä en halunnut ketään ihmistä siihen mun rinnalle. Sitten mä keskityin Victoriaan ja Victorian kasvamiseen ja siihen asiaan. Jotenkin sit meni niin kuin pari vuotta, kun mun omat niin kuin palaset alkoi niin kuin loksahtaa. Sitten mä niin kuin tajusin, että kaikista asioista ei tarvitse itkeä lehdille. Tai, että oli jotenkin tottunut siihen, että kun sä oot telkkarissa koko aika ja sun asioita puidaan koko ajan, niin et koko ajan ei tarvitse olla sanottavaa. Et mä en katoa sieltä mihinkään, vaikka mä katon sieltä. Et se oli jotenkin semmoinen niin kuin itselle oivaltava asia, että kun sä oot koko aika esillä, niin jotenkin sitten kun tajusin, että ei sillä ole mitään väliä, vaikka mä en ole siellä esillä, niin mä löysin jotenkin itteni eri lailla. Et se oli tosi kieroutunut se mun kuva julkisuudessa olemisesta. Mutta mun ymmärtääkseni, te olette Marttinan kanssa kuitenkin nykyään ihan hyvissä väleissä. Me ollaan tosi hyvissä väleissä. Me ollaan erittäin, erittäin hyvissä. Me ollaan varmaan paremmassa väleissä kuin mitä me oltiin ikinä avioliiton aikana. Se on vaan jotenkin sitten tämä koulu piti käydä läpi, että ei, jos hänellä on jotain suruja tai murheita tai jotain, niin kyllähän mulle soittaa ja laittaa mulle viestiä ja sama juttu toisinpäin. Ja sitten me ollaan muutenkin päivittäin tekemisessä, nyt kun Victoria on kasvanut ja hänestä on tullut iso tyttö, niin on asioita, mitä meidän pitää yhdessä käsitellä liittyen kouluun tai kännykän käyttöön tai kun joku poikaystävä on ollut kiinnostunut tai ne on asioita, mitä meidän pitää sopia keskenään ja tiettyjä sääntöjä. Ja Stefun kanssa me ollaan erittäin hyvissä väleissä, että heillä on pieni lapsi ja Isabella on aika usein myöskin meillä kotona. Et jotenkin silloin, kun sitä tilannetta mietti silloin ja mietin, että ei jumalauta, että miten. Ja sitten jos mä olisin niin kuin nähnyt sen, mä olisin nähnyt tähän päivään, niin jotenkin mä en olisi ehkä ikinä uskonut,
että niin kuin näin kävisi, mutta että tota, mä oon kutsunut sitä niin kuin kasvamiseksi. Mies, jos sanoit, että niin kuin nyt kun aika on kulunut ja ikä on tullut teille kaikille lisää, niin sitä ehkä on myöskin kasvanut ihmisenä. Ja ehkä se tietynlainen perspektiivi asioihin on. Joo, ja siis se ymmärrys asioihin, niin kuin, että jos sä, niin kuin, jos sä poltat kynttilä molemmista päistä koko aika, niin siinä käy huonosti. Ja meillä kävi just nimenomaan näin, että me pantiin kaikki munat yhteen koriin ja tehtiin kaikki täysillä ja kaikki tänne heti. Se kulutti niin paljon, että meistä tuli loppujen lopuksi, niin kuin, että me haluttiinkin erillämme toisistaan. Ja sitten molemmat käyttäytyi sillä tavalla ja sitten siihen kävi miten kävi. Ja siinä oltiin siinä pisteessä, mutta että tota, kyllä tässä niin kuin, sanotaan näin, että kyllä kaikilla asioilla on ollut aika iso merkitys ja joku, niin kuin, joku kohtalo on niin kuin sen asian suhteen kirjoitettu. Että kyllä mä niin kuin uskon siihen, että tämän kaiken piti tapahtua. Miten sä suhtaudut ihmissuhteisiin nykyään ylipäätään? No mä oon siis avoin asioille, mutta kyllä mä oon hyvin skeptinen. Että kyllä mä niin kuin en semmoisessa niin kuin varsinaisessa parisuhteessa mä en ole oikeastaan ollut avioliiton jälkeen tai avioeron jälkeen. Että mä niin kuin seurustellut ja tapailu ja ollut, mutta jotenkin sit mä oon yhden kerran asunut naisen kanssa yhteen tai yhdessä ja sekin kesti vajaa vuoden verran ja sitten sekin kaatui siihen, että hän halusi naimisia ja lapsia. Mua rupesi jotenkin se ajatus sillä hetkellä silloin ahdistaa ihan helvetisti. Sillä, että ihokarvat nousi nytkin pystyyn. Ei niin, ettenkö mä halusi joskus naimisiin tai lapsia, mutta et siinä tilanteessa jotenkin kaikki tuli niin, taas niin nopeasti, että mulle tuli jotenkin flashbackia siitä, että ei vitsi, että nyt ei niin kuin sama. Ja sitten tulee se vastareaktio. Sama rumba ja sitten tulee se vastareaktio, että äkkiä pois tästä tilanteesta. Et kyllä se on jättänyt niin kuin jäljet, sanotaan näin. Ja, tota, ja ehkä siinä on varmaan osa sekin, että mä oon ehkä vähän liiankin varovainen ja jotenkin siis niin kuin kaikista pahinta, mitä mä muistan meidän erossa oli se, että kun oli nimenomaan kun oli lapsi ja sitten se, että vaikka meillä meni sen suhteen kaikki hyvin Martinan kanssa, että me sovittiin heti alusta, että niin kuin, tätä me ei niin kuin pilata missään nimessä, niin jotenkin se, että kun sä teet ihmisen kanssa lapsen ja sä oletat, että sä oot sen, niin kuin sä ootkin sen vanhempi aina, mutta että sä oot koko aika hänen kanssaan. Ja sitten yhtäkkiä, kun sä et olekaan hänen kanssa koko aika, että sä joudut jakamaan lapsen. Et meilläkin on silleen, että meillä on viikko ja viikko. Ja sitten jotenkin mä en ole vieläkään tottunut siihen, että sit sillä viikolla, kun Martina ja Vikki on yhdessä, vaikka me nähdään joka päivä, kun mä vien Viken kouluun, mutta silti, että mä en ole, no FaceTimein kautta mä oon aina läsnä, mutta että mä en välttämättä ole aina läsnä. Mm. Et nyt esimerkiksi he ovat Hangossa ja mä oon täällä ja vaikka mä haluaisin olla hänen kanssa, niin mä en vaan voi olla. Niin on tämmöisiä tilanteita, ja varsinkin silloin nuorempana, kun Viikki oli vauva ja kasvoi koko aika, niin jotenkin mulla oli koko ajan se menettämisen pelko. Oli niin kuin silleen, että mitä jos mä en sitten saakkaan. Että se oli se, eka 2 vuotta oli hyvin epävarma, että miten tässä mennään. Niin jotenkin mä en, että sitten joskus tulevaisuudessa, jos ja kun käy niin, että mä tekisin lapsen jonkun ihmisen kanssa ja elettäisiin parisuhteessa, niin mä en ikinä halus enää käydä sitä niin kuin sitä fiilistä läpi. Se oli kyllä niin kuin, se oli ehkä kaikista hankalinta koko tuossa ajassa. Koet sä, että onko Victoria muuttanut sua ihmisenä, kasvattanut sua ihmisenä? On tosi paljon. On tosi paljon muuttanut. Mä tiedän, jos Victoria olisi tullut ollenkaan ja multa serottu Martinankaan, niin mä tiedän sitten, että olisiko mä edes Suomessa ja ylipäänsä, että millainen tyyppi mä olisin. Että kyllä on se tuonut perspektiiviä joka niin kuin asia, että kyllä mä niin kuin nykyään, tai siitä hetkestä lähtien, kun Victoria syntyi, niin olen niin kuin aina laittanut Victorian ensi sijalle ja kaikki asiat, mitä mä teen, niin mä mietin aina Victoriaa. Ja kyllä mä niin kuin, lapsi opettaa tosi paljon, että hänen kautta mä olen oppinut ymmärrystä ja anteeksiantoa ja tiedätkö, että jokaisessa asiassa on jotain hyvää. Että kun aikaisemmin sitä vaan meni ja sitten jos joku asia vitutti, niin sitten sä olit silleen, että niin nykyään osaa rauhoittaa ja lapsi tuo paljon semmoisia niin kuin lapsen mielellä ajatuksia ja kun lapsi kyselee ja esimerkiksi kunnioitus äitiä kohtaan, niin jos Victoria ei olisi olemassa ja tämmöinen tilanne olisi ollut, niin mä en tiedä, että oltaisiko me missään välissä ikinä enää oltu Martinan kautta, olisinko mä kunnettanut millään lailla enää. Nyt kun on lapsi, niin
jotenkin niin kuin hänenkin myötään, niin Martin on mahtava äiti ja meidän välit on hyvät ja yksi osa syy siihen on Victoria. Että on se muuttanut tosi paljon. On se niin kuin. Mut sit isän niin kuin näkökulmasta ja ylipäätään vanhemman näkökulmasta maailma on muuttunut aika hurjaan suuntaan. Tuntuu, että mennään hurjempaan suuntaan koko ajan. Niin on sit kyse sosiaalisesta mediasta tai ylipäätään maailman tilanteesta tai ihan mistä tahansa, niin tuleeko ikinä mietittyä isänä, että minkälaisessa maailmassa sun oma tytär kasvaa ja elää? Tulee jatkuvasti. Kyllä se niin kuin, on se jatkuvasti mielessä. Nyt varsinkin niin kuin kaikki, me ollaan edelleenkin kuitenkin julkisuudessa Martinan kanssa ja Martina tosi paljon näkyvästi esillä ja mä oon työni puolesta näkyvästi esillä. Niin tulee mietittyä niin kuin Victorian kantilta. Victoria on kolmannen luokalla, se ymmärtää, hän osaa lukea, hän tiedostaa asioita. Äiti on tuolla ja isä on tossa ja koulukiusaamista tapahtuu tosi paljon. Victoria on onneksi tosi sosiaalinen, tosi avoin, empaattinen ihminen, joka kertoo kyllä asioita tosi rehellisesti. Meillä on hyvät välit Viken kanssa, että Vikke osaa kertoa asioita ja muuta. Mutta kyllä mä niin kuin mietin, että esimerkiksi oma lapsuuttani, että kun se oli niin suojattua ja me oli auton kuljettaja, joka haki meidät koulusta kotiin ja oltiin semmoisessa niin kuin pienessä ympäristössä, niin nyt niin kuin tämä maailma on muuttunut niin paljon siitä. Kyllä mä mietin ja kyllä mä niin kuin tietenkin isänä on silleen huolissaan, katson sitä tulevaa, että mitä kaikkea tässä niin kuin voi tapahtua ja kumminkin niin kuin tuolla näkee niin paljon semmoisia surullisia kohtaloita, lapsia, joista ei välitetä tai jotka on aika paljon omillaan ja niin kuin, on erilaisia kohtaloita, niin sitä vanhempana haluaa tarjota kaikista parasta ja olla aina niin kuin läsnä ja olla suojaamassa, mutta välttämättä sä et aina pysty olemaan. Niin. Kyllä mua välillä hirvittää, mutta en mä anna sille valtaa. Kyllä mä niin kuin uskon kumminkin niin kuin hyvään ja uskon, että tästä tulee hyvä. Teini-ikä mä pelkään tosi paljon. Se on nyt jo näkynyt vahvasti meillä kotona, se semmoinen uhmakkuus ja semmoinen hyvin itsetietoinen, että se on semmoista ripausmarttiina siellä sisällä, mikä mua vähän pelottaa, mutta katsotaan, miten siitä selvitään. No nyt jos miettii sun urakehitystä, niin nyt sä oot töissä radiossa. Joo. Täyspäiväisesti. Toki tämähän ei ole ensimmäinen kerta, kun sä oot radiossa. Siis nykyään sä oot Radionovan juontajana, mutta sähän oot tehnyt myöskin Radio Suomi-popilla muun muassa. Joo. Aikaisemmin, siitä on joitain vuosia aikaa. Joo, se oli 2009. Joo, 10-20 vuotta sitten. Miten vaikeeta oli, tai nyt kun miettii, miten vaikeeta oli aloittaa ura esimerkiksi radiossa sen takia, että tietää, mikä se oma julkisuustausta on, ja varmasti joillain ihmisillä ainakin on ollut tietynlaisia ennakkoasenteita. No, ihan helvetin vaikeatahan se oli. Et silloin, kun mulle tarjottiin se mahdollisuus silloin aikoinaan Suomi-popille, niin se oli just niitä meidän eroaikoja, ja jotenkin sitä ajelehti vähän niin kuin päämäärättömänä, ja oikein tiennyt, mitä lähtisi tekemään, ja mulla ei ollut varsinaista ammattia, ja me oltiin aina tehty Martinan kanssa yhdessä hommia. Sitten kun se jää tyhjän päälle ja ei tiedä yhtään tulevasta mitä ja sitten on pieni lapsi ja muuta, niin silloin mulla tuli semmoinen niin kuin todella paniikki, että nyt on pakko oikeasti alkaa aikuistua ja miettiä, että mitä sitä haluaa tulevaisuudessaan tehdä. Että kun mä en voi ikuisesti tanssi hankseessa ja repii palomiespukua yltä. Ja sitten siihen aikaan meille tarjottiin, tai mulle soitettiin ja tarjottiin Suomi-popista aamujontajan paikkamaa, että onko joku pilapuhelu. Jaa oli jäämässä lomalle ainakin vuodeksi ja mä tartun heti siihen tilanteeseen, mä ajattelin, että jes, tää on se juttu. Sitten mä kyselin, että mikä siinä on syynä, että mua haluttiin ja muistan, että kun oli joku Hanks liittyvä promo, missä asian promottiin hyvän tekeväisyyskalenteria tai jotain konserttikiertoa, että jotain, niin minä ja Maun oltiin aina ne, jotka niin kuin kävi kertomassa näistä radio- ja telkkariin promoamassa näitä juttuja. Niin siellä oli joku tuottaja kuulu, että toi kuulostaa hyvältä ja sillä on hyvä ulosanti. Ja se oli niin kuin se syy, minkä takia mut haluttiin siihen. Plus sit se, että mä olin Esko, joka oli ollut aika näkyvästi esillä, että sekin myös tuo
heidän mielestään semmoista tietynlaista kiinnostusta. Mutta just nimenomaan siitä kantilta, että tuo on se julkisesko. Mä menin sinne ihan täysin ummikkona, että se olisi vähän sama kuin olisi pistetty niin kuin ajamaan Ruotsin laivaa. Sillä ajatuksella, että jos sä oot joskus soutanut venettä, niin kyllä sä varmaan osaat ajaa laivaakin. Ja mä oon aina ollut semmoinen, että mä otan haasteesta kaiken irti ja mä ajattelin, että no vitsi, että kyllähän mä nyt laivaa osaan seilaa tuonne Ruotsiin. Ja Katja Janne oli mun parina silloin ja Janne on nyt aikaisemmin tehnyt radiota ja sehän oli ihan katastrofia. Että ensinnäkin se, että sä hyppäät Esko Erikäisenä, joka on just eronnut Martin Aito-lehdestä, joka on Hankseessa pyörinyt monta vuotta ja joka on tehnyt julkis TV:tä tekemään radiota, niin se oli niinku itsemurha tehdä sellaista, että se vastaanotto Jaajon paikalla oli ihan niinku, meitähän niinku vittu vihattiin. Ihan, se oli ihan hirveetä sen palautteen määrä. Mutta jotenkin vaan sit sitä miettii, että kyllä tämä niinku tästä kääntyy. Ja se radion tekeminen oli mulle siinä ihan hebreaa. Mä olettiin, että radion tekeminen on sitä, että mennään sinne studioon, kun pannaan mikki päälle, niin sitten ruvetaan vaan höpöttelemään. Ja niin kuin yleensä ihmiset luulee, että se on sitä, että se on vaan kiva päästä puhumaan radioon. Me tehtiin sitä vajaa vuoden verran ja mä oon tosi onnellinen, että mä tein sen. Se jotenkin niin kuin, silloin mä tajusin, että okei, tämä on se juttu, mitä mä haluan tehdä. Mä jotenkin niin kuin mä siinä ajassa kehityin, niin kuin mä tiesin, että mä oon kehittynyt paljon tekemisessä, että mä olin matkaa vielä vaikka miten paljon, mutta mä tiesin, että okei, tämä on tällaista. Ja siis se vuosi oli aika siis opettavasta. Meillä kävi joka päivä joku vieras. Meillä kävi Cheekistä, Sauli Niinistö vieraana ja me tehtiin live-lähetystä joka päivä 4 tuntia. Ja meillä kävi aina vieraita kertomassa artisteja, näyttelijöitä sun muuta. Niin se oli kyllä niin kuin todella hyvä oppikoulu. Sitten tuli se loppu ja sitten sen aikaa oli taas vähän niin kuin hattu kädessä, että jaha, että mitähän nyt alkaisi tekemään. Mutta jotenkin se radiointo jäi niin kuin mulle päälle ja mä hain moniin paikkoihin pääsemättä. Mulla oli edelleenkin se Hanks Esko-leima siinä päällä. Ja moni sanoi, että ei ole paikkaa tarjota. Ja mulle sitten muutama tämmöinen isompi pomo sanoi, että kun sua ei voi ottaa vakavasti, jos sä et käy koulua. Että käy se radiotoimittajan koulu ja sitten katsotaan sen jälkeen. Me ollaan itse asiassa käyty sama koulu eri vuosina. Okei. Että käy se koulu ja sitten sen jälkeen niin katsotaan, mikä on tilanne. Sitten siinä kohtaa mä mietin, että vitsi, että tässä on niin kuin nämä vaihtoehdot. Että joko mä rupean tekemään jotain hanttihommia, tai sitten mä lähden käymään koulun ja tosissaan niin kuin tähtään siihen hommaan. Sitten mä haen sinne kouluun ja mä kävin kaikki haastattelut. Mä muistan, Kurosen Mira oli yksi mun haastattelijoista, joka oli siihen aikaan Energyn päällikkö. Ja mä tunsin Miran niin kuin entuudestaan, kun mä olin käynyt Energyllä haastatteluissa. Ja Mira oli sille, että ihan mahtavaa, että sä tuut kouluun ja vitsi makea juttu. Mä olin kumminkin jo silloin päälle 30 pitkälti, 35, 36. Ja muut oppilaat oli 20, 25. Ja sitten mä pääsin kouluun, niin mä muistan, että ensimmäisen koulupäivän, niin moni haluaa, että mä oon siellä opettajana. Ja kaikilla ihmisillä siellä koulussa oli se, niin kuin, että mä olin se Hanks-esko, se julkisesko, joka, että mitä vitsiä se täällä tekee tyyppisesti. Ja mä oon aina aistinut sen fiiliksen mun ympärillä, mutta mä en ole ikinä antanut sen häiritä mitenkään. Siis kun mä tiedän itse, kuka mä oon, niin jos joku on musta jotain mieltä, ellei se tule sanomaan mulle näin päin naama, että Esko, hei mun mielestä sä oot kusipää, tai Esko, mun mielestä sä oot hyvä tyyppi, niin muuten se on ihan hälinää mun ympärillä. Ja mä kävin sen koulun. Mä silloin tein tosi paljon keikkahommia viikonloppuna, jotta mä sain niin kuin maksettu vuokrat ja maksettu Victorin olemiset ja mun omat olemiset. Ja mä kävin koulun. Se oli joka päivä 8-4 koulua ja se oli, niin kuin tiedät, paljon itseopiskelua. Ja mä halusin ottaa kaikki tekniikat täällä niin kuin haltuun ja kaikki editoimiset ja kaikki, mitä tehdään kameralla. Ja kaikki mahdolliset mä halusin niin kuin ottaa kiinni. Ja mä niin kuin, kyllä todella, että sanotaan näin, että mä en ole ikinä opiskellut niin intohimoisesti kuin silloin. Että jos mä olisin käynyt oman peruskoulun ja edes osittain lukion tohon tyyliin, niin vitsi, mä olisin ollut ihan huippuoppilas. Sitten se koulun käynti jotenkin niin kuin avasi entistä enemmän ne silmät. Ja sitten siinä koulussa sitten myöskin haetaan harjoittelupaikkoihin ja mulla oli ihan selkeä visio, mitä mä haluan tehdä ja mihin mä haluan mennä. Ja mä haen harjoitteluun ja mä teen pitkiä harjoittelupäiviä. Mä olin aina ekana paikalla ja vikana lähdin. Ja mä muistan, että mä menin Energylle harjoitteluun ja se oli silloin Renne ja ketäs muita siellä oli. Ja totta kai, kun oli
he oli se tieto, että mä oon ollut aikaisemmin tekemässä aamuradiota, mikä on niin kuin siis radioiden lippulaiva. Se aamushow on niin kuin se aina jokaisen kanavan oma niin kuin lippulaiva. Ja kun mä oon ollut semmoista tekemässä ja sitten yhtäkkiä mä tuun harjoittelijaksi, tiedätkö, keittämään kahvia ja leikkaamaan aamukoosteita ja tiedätkö, niin kuin tekee kaikkia näitä juoksevia asioita. Niin kyllä se niin kuin vaatii niin kuin nöyryyttä ja moni sanoikin, että vitset oli ihaltavaa, että mä teen niin kuin pitkiä päiviä ilmaiseksi harjoittelijana ja teen kaikki mahdolliset ylimääräiset hommat. Ja, koska mä halusin ottaa kaikki, mä halusin niin kuin, tiedätkö, jotenkin, että kun normaalisti mennään niin kuin nollatasosta, niin mä menin niin kuin sen alle. Mä olin niin kuin pakko näyttää kaikille, että mä oon oikeasti tosissaan tämän asian suhteen. Ja se, että kuinka paljon mä haluan tehdä tätä. Ja sitten se, että mä halusin niin kuin myöskin näyttää, että mä oon muutakin kuin se pelkkä Hanks Esko. Et antakaa vaan sen mahdollisuus, niin mä näytän teille. Tiedätkö, semmoisen niin kuin sitä kautta mä sit pääsin niin kuin hakkaamaan nyrkki siihen seinään semmoisen niin kuin raon. Ja sitten tota, niin, sit se harjoittelu loppui ja mä ajattelin, että, no niin, että nyt mä oon tehnyt niin hyvä duuni, että mulla tarjotaan täältä paikkaa ennen siltä ja kuinka ollakaan, niin sitten ei tarjottu. Ja mä olin silleen, että voi helvetti, että kaikki tämä työ ja tuska, niin nolla päätyi. Sitten mulla tarjottiinkin Voiselta hommia silloin kesällä. Hermanni Seppälä soitti, että hän on vähän kuullut näitä sun juttuja, että haluaisit tulla tekemään koenauhan ja kokeillaan vähän, että meillä olisi ehkä jotain mahdollista sulle. Ja vitsi, mä olin silleen, että jes. Ja mä olin just silloin eronnut mun silloisesta tyttöystävästä, kenen kanssa oli just se, että mennäänkö naimisiin ja lapsia ja muuta. Jotenkin se tilanne oli niin kaoottinen himas. Mä olin, että vitsi, mä haluan niin kuin tehdä nyt tätä näin. Ja sitten Voisen kautta mä rupesin tekemään ja sitten siellä onneksi Jokiahon Niina, meidän kanavapäällikkö ja Seppälän Hermanni, meidän pomo, niin jotenkin niin kuin ne niin kuin näki musta sen, mitä mä halusin myöskin näyttää. Et mulla oli niin kuin tosi paljon intohimoa ja halua ja oman persoona ja heittäytymistä. Ja sit sitä kautta mä lähdin niin kuin tekemään. Ja sitten mä en tehnyt tavallaan, että mä olin minä itse. Et mä en rakentanut mitään rooleja tai mä en ollut mikään radioesko tai mikään tiedätkö. Mä olin se, mikä mä oon. Ja sitä kautta sitten pikkuhiljaa niin kuin alkoi ihmiset hyväksyä. Ja enemmän tuli palautetta, että vitsi, hei, sä ootkin hyvä radiossa. Ja hei, sä ootkin ihan mukava tyyppi. Ja hei, sä ootkin sitä. Ja jotenkin sitten ihmisille avautui. Edelleenkin on varmaan semmoisia ihmisiä, jotka miettii, että vittu, mikä jätkä. Mutta on paljon ihmisiä, kenen ajatusmaailma on muuttunut täysin. Ja sitä kautta sitten se tuli. Sitten Bauer Media osti Novan, Radio Novan. Ja silloin mä ajattelin, että okei, tää oli tässä mun osalta, että voi se kun menee kiinni, niin sitten se on bye bye Esko. Mutta sitten kuinka ollakaan, niin mulle tarjottiin Novat paikkoja. Ja mä rupesin tekemään iltoja ja viikonloppuja. Ja sain enemmän vastuuta ja sain enemmän aikaa ja sain Sunnuntai-brunssi-nimisen ohjelman. Ja sitten sen jälkeen mä sain tehdä aamuja kesäaikana. Ja vastuu kasvoi koko aika ja tosi hyvä feedback on tullut ihmisiltä ja yleisöltä ja kuuntelijaluvut on ollut tosi hyvät. Ja alan ammattilaiset radiogaalassa, mikä on musta niin kuin järjettömän hienoa, että miten ne on ottanut mua vastaan. Että tiedätkö, että viime radiogaalassa niin kuin Neloselta, joka meidän kilpailevat, tavallaan me ollaan iso perhe, mutta me ollaan kilpailijoita, niin miten niin kuin tullaan sanomaan, että vitsi miten mahtavaa, että sä et ole enää se Hanks-Esko, vaan sä oot se radioesko. Jotenkin sit niiden sanat on ollut semmoisia, jotka on itselle merkannut paljon, koska ne tietää, miten paljon vaatii tehdä duunia, että pääsee niinku siitä siihen, missä mä nyt niinku on. Niin jotenkin mulla on aina ollut ihan selkeä se visio, aina ollut selkeä se, mitä mä haluan tehdä. Ja nyt ne vaan niinku pikkuhiljaa sit ne askeleet niinku on löytänyt paikkaansa. Mä kysyn aina kaikilta vierailta loppuun tämän saman kysymyksen. Mistä sä oot tällä hetkellä kaikista kiitollisin? No, mä oon kaikista kiitollisin siitä, että mä oon saanut näyttää, kuka mä todellisuudessa oon niin kuin tuo, niin kuin työmaailmassa. Et mä oon niin kuin siitä kiitollinen, että tavallaan niin kuin tuo radio pelasti mut siitä hyökyaaltolta, mikä mulla oli niin kuin silloin aikoinaan päällä. Ja se löysi, niin kuin, tavallaan se antoi mulle sen suunnan, mihin mennään. Et kyllä mä tiedän, että mä Eskona niin kuin olisin pudonnut jalolleni aina. Ja jos ei se radio olisi auennut, niin sitten mä olisin keksinyt jotain muuta. Mutta siitä mahdollisuudesta, mitä mä silloin aikoinaan sain, ja siitä että
kun aina sanotaan, että se kova työ palkitaan ja aina on silleen, että viittu, niin varmaan. Niin. Kyllä se niin kuin, kyllä nämä pitää paikkansa, noi kuluneet kliseet, että siitä mä oon kiitollinen. Ja ihmisille, jotka mua kuuntelee ja jotka antaa palautetta ja kertoo siitä, että miten hyvä fiilis tulee, kun sä oot siellä ja pidät meille seuraa, niin ne on semmoisia asioita, mitkä, niin kuin, mitkä edelleenkin on silleen, että vitsi, että onneksi tässä kävi niin kuin kävi. Siitä. Kiitoksia Esko hirveästi, että tulit vieraaksi. Kiitos. Sulla on ollut tosi mielenkiintoinen matka tähän pisteeseen. Joten toivottavasti ei ottanut liian koville tämä pinnan alla ulahtaminen. Ei. Ei, kivahan näitä on aina muistella. Kiitos kutsut. Kiitoksia.